tahtissa, kunnes neiti väisiä, miten se luppasi sera. Homejuustoa. Minähän käskin pysyä huoneessanne. Jaa. Mitä hitaammin tippuu, sen parempaa tulee. Päivä ilman auringon... Asiaan. Mitä pussissa on? Muista, oo onnellinen. Oon onnellinen kanssasi sinä herkullinen sekoitus. Jauhelihaa, tomaattikastiketta, juustoa, jauhelihaa, juustokastiketta, jauhelihaa. Luumukiisseliä. Jauhelihaa. ES. Pornolehti. Jauhelihaa ja paskaa. Karvinen, älä yritä. Karvinen! Syötkö kaikki 4 laatikollista lasaatikollista salatilokista? Älä mua syytä. Noi aloitti. Mitä mä teen sus? Olette parhaat ystäväni. Kiitos avusta eilen, olit upea. Esko, Annetaan pornoon! nahkapöksyissä. Hetki, Karvinen, ei nyt. Korotin löytöpalkkion 2000 ja levitän sanaa... Mennään russumaan! Nahkapöksyissä. Anteeksi, Karvinen, ei nyt. No pistää muna perse! Okei, nyt pitää löytää se juna. Mitähän tästä tapahtuu? UFO-porno! Oskuparka. Se katti on oikeassa. Onks Karvinen sikis? Koiraa ei päästetä yöksi ulos. Ja miksei? Koska koirat karkaavat. Koska koirat karkaavat. Jumalauta! Ota kiesko. Ota kiinni, Karvinen! Jumalauta, saatana! Aina pitää riehua ja paiskoa. Läjäntti on niin... Löysit mun pallon. Miki... Paas maitoa tulemaan. Herkkä masu.